Millainen maine on maatalouden ammateilla? Kun ulkopuolisena sitä miettii, niin kyllähän itse asiassa se maine on aika epähohdokas, jopa vähän ehkä tämmöinen melankolinen ja murheellinen. Ja se tulee aika paljon siitä, että kuvataan niitä varjopuolia. Kuvataan sitä työtä rankkana, pienipalkkasena, yksinäisenä ja jotenkin tämmöisenä niin kuin, ikään kuin kapenevana polkuna, jossa mahdollisuudet koko ajan vähenee eikä lisäänny. Se nuotti on aika mollivoittoinen, millä niistä maatalouden töistä puhutaan. Onko Suomessa jääty tähän Suokuokka- ja Jussi-maailmaan? Ehkä tavallaan on jääty sillä tavalla, että samaan aikaan niin kuin halutaan rakentaa sitä nostalgista kuvaa maaseudusta niin kuin aitona Suomena, ihan hyvää tarkoittaen. Mutta sitten samalla ei ymmärretä, että se ei välttämättä tee siitä vetovoimasta sitten uusille sukupolville, ihmisille, joiden juuret ei ole siellä. Ensinnäkin ehkä vähän epäloogisesti näiden edunvalvojien pitää tämän valittamisen ja kurjuuden esittelyn sijaan alkaa kertoa myös myönteisiä tarinoita. Ihmisiä, jotka on onnistuneet viljelijöinä ja ihmisiä, jotka on valinneet työelämäkseen maatalousalan työt. Ja myös tarinoita ihmisistä, jotka on päättäneet tehdä elämänmuutoksen ja muuttaa sinne. Ei vaan tällä tavalla tempausluonteisesti, vaan ihan pysyvästi, jotka on onnellisia. Mutta sitten toisaalta pitää ymmärtää, että onko siinä työn logiikassa jotain sellaista, mikä mahdollistaisi sen, että se on houkutteleva ihmisille, joiden kuitenkin elämäntilanteet ja tarpeet on koko ajan erilaisia. Esimerkiksi miten hiihtokeskukset Lapissa rekrytoi. Ne tarvitsee sesonkityövoimaa paljon talvikaudeksi ja tavallaan siinä niin kuin harrastus ja tämmöinen oma elämäntapa usein yhdistyy niihin kausityöntekijöiden niin kuin siihen rankkaan työputkeen siellä. Voitaisiko me löytää samanlainen kaava maaseudulle, että ei pelkästään ajatella, että kyse on pysyvästä työvoimasta, vaan joidenkin ihmisten elämäntapaan ja haaveeseen sopii se, että tehdään keväästä syksyyn intensiivisesti töitä ja sitten vaikka matkustetaan Aasiaan vaeltamaan. Mä näen, että itse asiassa ihmisten haaveet siitä, että mikä on hyvä elämä, niin ne tavallaan eriytyy koko ajan. Se ei ole enää se pikkukaupungissa oleva 164 omakotitalo ja 1,5 autoa, vaan niin kuin alkaa olla enemmän haaveita ääripäissä. Ja mä luulen, että sieltä löytyy maatalouselinkeinoillekin sopivia haaveita. Voidaanko maatalouden töistä luoda brändi? Mä en oikein käyttäisi brändisanaa tässä yhteydessä. Varsinkin kun ne on kuitenkin aika yksilöllisiä valintoja. Ne ei ole niitä normaalivalintoja, jolloin ei ehkä kannatakaan yrittää luoda tiettyä yhtenäistä brändiä, koska ihmiset päätyy niihin ja valitsee ne sen takia, että se on yksilöllinen valinta. Ja useimmiten brändi ei ole yksilöllinen valinta, vaan se on monen valinta. Et itse asiassa pikemminkin synnyttää semmoinen maine ja kuva, että ne on ikään kuin jokaisen henkilökohtaisia polkuja ja täysin yksilöllisiä. Se voisi olla tavallaan parempi brändi kuin tämmöinen yhtenäinen brändi. Tällä hetkellä se ei varsinkaan maalta tuleville ole oikein listan kärjessä. Sitä kannattaakin nimenomaan markkinoida yksilöllisenä, erilaisena, rohkeana valintana. Myös niille, joiden juuret ei ole maalla. Kyllä tavallaan ihmisten kiinnostus siihen niin kun puhtauteen ja sekä ruoan puhtauteen että ympäristön puhtauteen, hengitysilman puhtauteen, se lisääntyy koko ajan. Se lupaus on ainakin mahdollista antaa. Se on läpinäkyvää, niin kuin uskottava väite maaseudulta. Toisaalta sitten taas se, että työ on jotenkin palkitsevaa. Sehän on aika kuitenkin konkreettista tekemistä, jos oman työn tuloksen näkee heti. Että jos miettii tämmöisiä valkokauluisia tietotöitä, niin sitä niin kuin aika monen viikon päätteeksi miettii, että mitä on saanut aikaiseksi. Maatalouden töissä sitä ei tarvita. Sitten on tietysti se niin kuin välitön suhde luontoon, usein välitön suhde eläimiin, joka on monelle niin kuin palkitseva ja jopa terapeuttinen asia. Mutta kyllä mä niin kuin näkisin, että nämä tämmöiset niin kuin elämäntapaan, tämmöiset lifestyle-valinnat on koko ajan keskeisemmässä roolissa. Ja eikä meidän tarvitse edes ajatella, että maatalouden työ on välttämättä elinikäinen valinta. Se saattaa sopia tiettyyn vaiheeseen elämään. Ja maatalouselinkeinojen pitäisi oppia myöskin ottamaan ihmisiä, joilla on jo työuraa ulkopuolelta, muualta, kouluttamaan heidät sisään ja ymmärtämään, että se on jos hyvä saavutus, jos he viipyy 2 vuotta, 4 vuotta, 6 vuotta ja sitten siirtyy taas jonnekin eteenpäin. Työelämä muuallakin muuttuu enemmän semmoiseksi.
ikään kuin tämmöinen puhetapa, että se on niin kuin elämän ikuinen valinta, johon sitoudutaan. Se voi itse asiassa niin kuin pelottaa ihan tarpeettomasti monia mahdollisia hyviä tekijöitä pois. Pitää antaa mahdollisuus myös kokeilla. Tärkeintä on ymmärtää, että ensin pitää tehdä jotain tälle vastamarkkinoinnille, joka on sitä valittamista ja murehtimista, että maaseudun yksinäisistä miehistä, katoavista työpaikoista, siitä, että kaupat sulkee ja muuta. Sitä pitää vähentää ja alkaa puhua niistä mahdollisuuksista ja onnistumisista. Sen jälkeen vasta kannattaa kampanjoida muuten. Mutta mainostaminen on turhaa, jos se uutisvirran valtaosa on negatiivista. Kenelle vastuu kuuluu sitten tästä markkinoinnista ja tästä maineen muokkauksesta? Jokaisen maatalousyrittäjän pitää tehdä sitä omalta osaltaan. He on kaikki työllistäjiä ja työnantajia, tai ainakin monet heistä on. Mutta kyllähän tässä olisi niinku tekemistä myös edunvalvojille ja näille useille järjestöille. Monet niistä on hyvin varakkaitakin, mutta tällä hetkellä se menee tähän negatiiviseen propagandaan se pääosa huomiosta.